targets to bring them back faster. Mark a drop point for your squad. You will need them in. Target has closed. No more second chance. Houston recon, fly over. Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online. That's cracky. Be advised, UAV is exiting the AO. No, se tulee. Tää on keltaisuus. Kaikki. Keltaisessa on väkeä, ainakin. You're losing ground. Advise you move to the safe zone now. Ne menee ihan just tästä todennäköisesti. Tästä alussa ajan. Jop. There's an enemy here. Yks tappo, toinen on tässä. Takana, meidän takana ei. Vittu sen sä pystyy olemaan pitkään sen. Mä luulin, että se meni ohi. Sen kaveri meni sinne pidemmälle. Jop. Pystyy tostaakin, mutta se on 1-1-1. Siitä alas. Vasen, oikein, nyt siinä. Ei pysty vai? Ei pysty. Vittu. Tuleeko se sitten kohta, kun kaasu tulee? En mä tiedä. Vittu. Ole vaan. On siinä. Toinen on siinä sun vasemmalla. Hyvä. Se on vika. Hyvä. Hyvä. Vittu mikä kämpöri maksimaalissa. No.